Hei taas ja tervetuloa Tuntemattoman totuuden äärelle. Tänään aloitetaan perehtyminen yhteen mun lempiaiheista, eli natseihin liittyviin salaliittoteorioihin ja mysteereihin. Natsimysteerit on toisen maailmansodan jälkeen vakiinnuttanut paikkansa populaarikulttuuri yleisenä kuvastona. Erilaiset kolmannen valtakunnan tekemät salaiset kokeet, tutkimusmatkat ja yliluonnolliseen liittyvät vilunkipelit on esiintynyt teemana lukemattomissa kirjoissa, elokuvissa ja videopeleissä. Tunnettuina esimerkkeinä mainittako vaikka Indiana Jones-leffat, Iron Sky, Wolfenstein-pelisarja ja niin edelleen. Aiheesta on kirjoitettu myös lukemattomia pseudohistoriallisia huuhaa-kirjoja, joissa mitä sumeimpia teorioita perustellaan olemattomilla todisteilla, tai sitten ne jätetään kokonaan perustelematta. Nämä tarinat nyt vaan on niin cooleja ja kiinnostavia, että niiden melkein haluaisi olevan totta. Väitetään, että sodan loppuvaiheessa saksalaiset kehitteli epätoivoisesti käänteentekeviä salaisia tekniikoita ja aseita, jotka olisi muuttanut tapahtumien kulun. Yksi huikeimmista keksinnöistä oli salaliittoteoreetikoiden mukaan suuri kellonmuotoinen rakennelma, joka tunnetaan yksinkertaisesti nimellä Die Glocke, kello. Huhutaan, että laitteessa oli kyse antigravitaatioteknologiasta, UFO-aluksen rakentamisesta ja hurjimpien väitteiden mukaan jopa aikamatkustuksesta. Spekulaatiot natsikellosta laittoi alulle vuonna 2000 puolalainen kirjailija Igor Witkowski kirjallaan Pravda Wunderwaffe, totuus ihmeaseesta. Witkowski väittää, että hän oli 90-luvulla päässyt lukemaan salaisia puolalaisia kuulusteludokumentteja, joissa SS-upseeri Jakob Sporenberg kertoi tästä vaietusta tiedeprojektista. No, kuten arvata saattaa, Witkowski ei saanut lupaa kopioida näitä dokumentteja, vaan ainoastaan tehdä muistiinpanoja. Mitään kouriintuntuvaa todistetta näiden asiakirjojen olemassaolosta ei siis ole. Sittemmin myös monet muut enemmän ja vähemmän vakavasti otettavat tietokirjailijat on kirjoittanut natsikellosta, laajentaa siihen liittyvää mytologiaa edelleen. Teoriaa on hyödynnetty myös romaaneissa, elokuva- ja TV-tuotannoissa sekä videopeleissä. Tarinan mukaan laitetta kehitettiin maalaisessa tutkimuslaitoksessa nimeltä Der Riese, joka sijaitsi nykyisen Puolan alueella. Kirkonkellon muotoinen kone oli valmistettu metallista tai keraamisesta materiaalista. Se oli halkaisijaltaan vajaat 3 metriä ja korkeudeltaan jotain 3,5 ja 4,5 metrin välillä. Kellossa oli 2 vastakkaisiin suuntiin pyörivää sylinteriä, jotka oli täytetty elohopean kaltaisella aineella nimeltä Xerum 525. Kun laitetta käytettiin, se hohti valoa ja tuotti ympärilleen halkaisijaltaan 200 metrin kokoisen energiakentän. Kellon tuottaman säteilyn sanotaan tappaneen useita projektin parissa työskennelleitä tiedemiehiä ja teknikoita. Joidenkin väitteiden mukaan kellon pintaan oli kaiverrettu muinaisia kirjoitusmerkkejä tai symboleita, ja tietotaito projektin takana olisi perustunut alkemiaan ja hindumystiikkaan. Projektin lopuksi 60 insinööriä, tiedemiestä ja teknikkoa teloitettiin, jota asia saatiin pysymään salassa. Mihin kelloa sitten käytettiin? Tämän kellon mystinen luonne on saanut salaliittoteoreetikot kehittämään toinen toistaan uskomattomampia väitteitä vuosien varrella. Eräiden mukaan kellon tekniikka pystyi kumoamaan painovoiman ja mahdollisti matkustamisen maapallon ulkopuolelle, kuuhun, Marsiin ja muille planeetoille, jopa kaukaisille tähdille. Toiset taas väittävät, että laite mahdollisti madonreikien luomisen, aikakausien ja ulottuvuuksien välisten portaalien muodostamisen, ja sen yläosassa oli jonkinlainen peili, josta pystyi näkemään menneisyyteen. Kellon myöhemmistä vaiheista on niin ikään esitetty monia teorioita. Joidenkin mukaan se on haudattu tunneliin Puolassa. Toiset taas väittävät, että SS-upseeri Hans Kammler, joka siis oli ton projektin johtaja, antoi teknologiaa amerikkalaisten käyttöön vastineeksi vapaudestaan. Ton teorian mukaan kello sijaitsee nyt Jenkeissä, Area 51. On veikattu, että jopa Roswellin legendaarinen UFO-havainto vuonna 1947 itse asiassa liittyisikin kellon testaamiseen Amerikassa. Kirjailija Igor Witkowski alkuperäisten arvelujen mukaan kello salakuljetettiin sodan loppuvaiheessa Etelä-Amerikkaan. Myös Etelä-Mannerta on veikattu kellon loppusijoituspaikaksi. Mutta kun nyt salaliittoteorioiden äärellä ollaan, niin mennään suoraan päätyyn asti.
Oma suosikkini on nimittäin teoria, jota sivuttiin myös Iron Sky-leffassa. Sen mukaan laitteen rakentamista johtanut Hans Kammler nousi kelloon sodan lopussa, löi koneet käyntiin ja matkusti avaruuteen. Natsikello on hyvä esimerkki salaliittoteoriasta, joka on vaan liian siisti ja kiehtova, että se haluaisi tyrmätä ihan suorilta käsiin. Tarinan aukot ja epäkohdat ei ole estänyt sen leviämistä ja edelleen kehittymistä vuosien saatossa. Käytännössä täysin olemattomista todisteista on rakennettu valtavan kattava ja monipuolinen rakennelma erilaisia teorioita ja väitteitä, joihin kukin teoreetikko on tuonut aina jotain lisää. Monien asiantuntijoiden mukaan mitään kelloa ei luultavasti ole ollut olemassakaan, mutta kuten aina, kukapa tietää. Kiitos kun olitte mukana. Jos heräs ajatuksia tai mielipiteitä näistä teorioista, niin kommentoikaa alas ja laittakaa kanava tilaukseen. Lisäosia tähän teemaan on jo tekeillä, koska kiinnostavia natsiteorioitahan riittää loputtomiin. Kommentoikaa myös, mistä muista aiheista haluaisitte kuulla juttua. Tältä erää nyt kuulemiin.